Tiia Peltonen, 22 vuotta ja toppari. No naisista ehkä Carly Lloyd. Jos sais pelata mahdollisimman pitkään ja terveenä, niin se olisi ihan kiva. Herään, syön, otan päikkärit ja lähden peliin. PK. Ruokaa. Varmaan että saisi lentää se. Tonnikalasalaattia saada. Koira. Varmaan joku eläinten hoitaja tai joku vastaava. No esine varmaan kännykkä.